Mä oon purjehduksen pariin varmaan päätynyt vanhempieni kautta, että ihan elämäni ensimmäiset kesälomat kyllä viettänyt purjeveneessä. Mutta sitten aloitin optimistijollalla kilpapurjehduksen ja mä olin itse asiassa täällä Kampastiassa täällä Majorkalla ensimmäistä kertaa vuonna 1996 Optari EM:ssä, että sitä kautta olen kasvattanut itselleen semmoisen niin kokemuksen eri veneluokista, että optimisti ollaan 470 näin edelleen, niin mulla on sieltä tullut tää semmoinen niin taktinen osaaminen tähän, mutta purjelautaan mä siirryin vasta päältä 20-vuotiaana. Mä olin ensimmäisen kerran olympialaisissa tuolla Pekingissä 2008 ja sijoituin siellä 16. Sitten 2012 oli Lontoossa, siellä sijoituin toiseksi ja nyt sitten kolmannet olympialaiset edessä Riossa. Ihan mielenkiinnolla ja innolla lähden Rioon. Mä en ole toistaiseksi vielä ehtinyt kovin kattavaa kokonaiskuvaa muodostaa siitä paikasta, että onhan siinä vähän haasteita siellä niin kuin korkeiden vuorten lähellä sekavissa tuulissa ja vois kai sanoa varsin sekavissa vesissäkin purjehditaan. Että kyllä mä odotan, että siellä jotain yllätyksiä tapahtuu, mutta toivottavasti nyt ei ihan liikaa. Mun vahvuudet purjelautailijana tulee varmasti sieltä purjehdusuran kautta muista luokista, että tavallaan se niin kun, käsitys siitä pelikentästä ja taktinen osaaminen on mulle vahvuus. Sitten mitä tässä nyt heikkouksia tai semmoisia kehityskohteita vielä ennen Rioa, niin kyllä mulla on tärkeää, että tästä hetkestä Rioon asti pääsen mahdollisimman paljon vesille, että se varmuus löytyy sieltä taas pienen tauon jälkeen.